Hei ja tervetuloa Google Nordics opetusvideoon. Ja tänään puhutaan hakumainoston uudelleenmarkkinointiluetteloista, eli englanniksi tuttu RLSA-kohdistustapa. Mun nimi on Sonja, mä istun täällä Dublinissa, teen töitä Pohjoismaiden mainostajien kanssa. Ja tänään tosiaan tutustutaan siihen, miten voitte tehokkaasti kohdistaa teidän uudelleenmarkkinointiluetteloihin myös hakumainoksilla. Eli mennään katsomaan. Tämän päivän agendalla on siis ensinnäkin, mitä ovat hakumainosten uudelleenmarkkinointiluettelot, mitä niiden yleiset käyttötarkoitukset on ja miten ne otetaan käyttöön. Ja mä aion viitata niihin nyt RLSA-nimellä, koska tämä hakumainosten uudelleenmarkkinointiluettelot on aika pitkä sana. Eli pitäkää se mielessä, kun hämmennytte tästä lyhenteestä. Eli mitä ovat hakumainosten uudelleenmarkkinointiluettelot? Ne on keino käyttää uudelleenmarkkinointilistoja muokkaamaan hakumainontaa tai hintatarjouksia niitä kohderyhmiä varten, jotka jo tuntevat sinut. Eli ne on aina hakumainoksissa, mutta niitä voi kohdistaa vähän eri tavalla. Puhutaan siitä kohta enemmän. Eli miten se toimii? Eli voit tagata verkkosivustosi AdWordsin uudelleenmarkkinointi markkinointitagilla tai luoda listoja Google Analyticsin avulla. Eli jos uudelleenmarkkinointi on entuudestaan tuttu, niin tämä toimii ihan samalla tavalla ja voit hyödyntää niitä listoja, joita sinulla jo on. Jos et ole vielä käyttänyt, niin voit sekä käyttää Google Analyticsia tai AdWordsia näiden listojen luomiseen. Sitten voit jakaa yleisösi ihan kuten haluat, eli voit käyttää samoja yleisöjä kuten display-kampanjoissa, kuten mainittua. Eli mitä vaatimuksia RLSA-kampanjan tekemiseen on? Eli ensinnäkin sulla tulee olla hakuverkoston kampanja. Se voi olla joko vain hakuverkosto tai hakuverkosto display-valinnalla kampanja. Tämä tietenkin sen takia, että tämä on tosiaan uudelleenmarkkinointihakuverkostoon tarkoitettu. Toiseksi sulla pitää olla tagattu verkkosivusto, eli joko AdWordsin uudelleenmarkkinointitagilla tai sitten Google Analytics-tagilla. Tämä varmistaa sen, että sulla pysyy käyttäjä siellä listoilla ja tosiaan pystyt mainostamaan näille kävijöille uudestaan mainoksiasi. Ja kolmanneksi, tällä uudelleenmarkkinointilistalla, jota olet alkanut keräämään, pitää olla yli 1000 evästettä näissä hakuverkostokampanjoissa. Tämä on tarkoitettu käyttäjän yksityisyyden suojaamiseen. Eli tämä, että me varmistetaan, että meillä on iso määrä käyttäjiä, takaa sen, että heitä ei voi tunnistaa ja heitä on iso joukko. Joten tosiaan, jos laitatte tällaisen listan jo kampanjaan, se alkaa toimimaan vasta sitten, kun siellä on 1000 evästettä tallennettu. Mennään seuraavaksi siihen, että mihin tätä käytetään ja mitkä on ne yleisimmät käyttötarkoitukset. Eli yksi vaihtoehto on, että voit mukauttaa hintatarjouksiasi yleisöllesi sopivaksi. Eli voit nostaa hintatarjouksiasi arvokkaille kohderyhmille. Eli esimerkiksi voi olla kannattavaa nostaa niitä hintatarjouksia niille konvertoituneille käyttäjille, jotka voivat tilata tuotteitasi useita kertoja. Eli esimerkiksi sulla saattaa olla lista konvertoituneista käyttäjistä, jotka ovat vaikka tehneet ostoksen sun sivulla. Ja jos sulla on sellainen tuote, jota ihmiset tilaa vaikka kerran viikossa tai kerran kuussa, niin se on tosi hyödyllistä pitää listaa tällaisista kävijöistä ja sitten mainostaa niitä tuotteita uudestaan, jotta he palaisivat myös sitten sun verkkokauppaan. Sitten taas voi olla järkevää tarjota vähemmän tai ei ollenkaan tietyille yleisölle. Eli jos sulla on kertaluontoinen palvelu, ei välttämättä kannata mainostaa niille, jotka on jo ostanut. Eli tämä on myös keino poissulkea sellaisia asiakkaita, jotka on sitten kerran tehnyt sen isomman ostoksen teidän kanssa, ja te ette välttämättä halua enää mainostaa sitä kyseistä tuotetta heille uudestaan. Sen lisäksi tämä on keino näyttää erilaisia mainoksia yleisöille. Eli voit muokata mainostekstiä, jonka näytät haussa. Eli sulla saattaa olla esimerkiksi joku tietty tarjous, jonka haluat näyttää niille käyttäjille, jotka tuntee jo sut. Eli esimerkiksi sulla voi olla lista kaikista kävijöistä sivustolla ja sitten kustomoida jo sen mukaan sitten mainosta, että se sopii niille kävijöille parhaalla mahdollisella tavalla. Ja kolmanneksi,
miten tämä sitten otetaan käyttöön? Elikkä mennään ihan käytännön esimerkkiin. Elikkä nyt kun sulla on olemassa oleva hakukampanja, sä löydät sieltä yleisöt välilehden. Elikkä sulla voi olla jo kampanja käynnissä ja voit mennä vaan katsomaan sitä yleisöt välilehteä ja sieltä sitten lisätä sun listan käyttöön. Ja tämä on tärkeää tietää. Siinä on kaksi eri kohdistustapaa. Toinen on kohdistaminen ja hintatarjouksen tekeminen ja toinen on pelkkä hintatarjouksen tekeminen. Mä kerron kohta lisää siitä, että mikä se ero on. Eli tämä vain kohdistus. Eli kun sä valitset tämän vaihtoehdon siellä kampanjassa ja uudelleen markkinointilistassa, se sallii sun tehdä hintatarjouksen muokkauksia, jos se käyttäjä, joka hakee sun mainosta tai näkee sun mainoksen käyttämällä jotain sun avainsanaa, joka on jo siinä hakukampanjassa, ja on myös tällä uudella markkinointilistalla, niin silloin sä voit korottaa enemmän tästä käyttäjästä tai vähemmän, jos haluat. Eli tällä keinolla sä voit edelleen kohdistaa niin käyttäjiä, jotka ei ole niillä uudelleenmarkkinointilistoilla, ihan tavallisen tapaan niillä avainsanoilla, mutta jos sattuvat olemaan myös sillä listalla, eli esimerkiksi vaikka käyneet teidän sivustolla aiemmin, niin silloin te voitte korottaa vähän sitä hintaa heihin. Sitten taas kohdistus ja hintatarjous. Eli kun sä valitset tämän, sen ihmisen tulee olla vain siinä uudelleenmarkkinointilistalla ja käyttää sun avainsana. Eli tällä, kun sä laitat tämän, niin silloin sä voit näyttää erilaisia mainoksia esimerkiksi ihmisille, jotka on sun uudelleenmarkkinointilistoilla. Eli jos mietitään, että sulla on kampanja, jossa sulla on useita mainosryhmiä, sä voit rakentaa mainosryhmissä, jossa on näitä uudelleenmarkkinointilistoja, ja sä käytät kohdistus- ja hintatarjousvalintaa, ja sit sulla voi olla mainosryhmiä, missä ei ole uudelleenmarkkinointilistoja, jolloin sä takaat sen, että se kyseinen mainosryhmä, johon sä oot asettanut tämän listan, näkyy vaan niille ihmisille, jotka on siinä listalla. Toisin kuin vain hintatarjousmenetelmässä. Eli tämä on tehokas tapa, kun käyttää kohdistus- ja hintatarjousvalintaa, muokata viestintää eri käyttäjäryhmille hyvin. Eli nyt te varmaan mietitte siellä, että miten tämä ominaisuus sitten otetaan käyttöön ihan käytännössä. Eli mä teen tässä pienen demon teille, niin te voitte seurata siellä, jos teillä on jo haku verkoston kampanja olemassa ja listat myös tehtynä, niin mä näytän ihan käytännössä, että miten se tapahtuu. Eli mulla on täällä kampanja, jonka nimi on Suomi. Ja se on vain hakuverkostokampanja, kaikki ominaisuudet. Eli ihan alkuun varmistakaa, että teillä on kaikki ominaisuudet siellä kampanjassa valittuna. Ja jos ei ole, niin se löytyy sieltä asetukset välilehdeltä, eli täältä kohtaa, tästä. Eli sieltä voi sitten vaihtaa, jos haluaa tosiaan kaikki ominaisuudet käyttöön, joka on vaatimus siihen, että voi tehdä tällaisen RLSA-kampanjan. Eli nyt aloitetaan siitä, että mennään sinne tutulle yleisöt välilehdelle. Ja täältä löytyy nyt punainen nappi uudelleenmarkkinointi. Otetaan siitä se. Ensimmäisenä se kysyy, että mikä mainosryhmä. Otetaan sieltä Suomi. Isänmaallisesti. Ja tosiaan seuraavaksi kohdistus. Ja täällä on helppo valinta, eli aihepiirit ja uudelleenmarkkinointi. Otetaan se sieltä. Ja nyt pitää valita luokka. Ja nyt tässä on kaksi vaihtoehtoa, uudelleenmarkkinointiluettelot ja asiakaspostituslistat. Ja tosiaan meillä on toinen video tästä asiakaspostituslistoista, jolla voi kohdistaa myös sähköpostilistoihin, joita on olemassa. Ei tehdä sitä nyt, vaan tehdään tosiaan uudelleenmarkkinointiluettelo, kuten ollaan puhuttu tänään. Otetaan se sieltä. Ja nyt mulla on täällä kaksi listaa. Otetaan täältä. Mä haluan nyt kohdistaa näihin, jotka on konvertoitunut mun sivustolla. Mä valitsen sen sinne. Kun se on siellä oikealla, niin tiedän, että se on valittu. Ja nyt tässä alla on nyt nämä kaksi eri valintaa, joista mä puhuin äsken. Eli tämä ensimmäinen on tämä kohdistaminen ja hintatarjouksen tekeminen. Eli tämä nyt, jos mä valitsisin tämän, niin nyt vain ne ihmiset, jotka on täällä mun listalla, kaikki konvertoituneet, ja he hakevat niillä sanoilla, jotka mä oon määrittänyt tänne mainosryhmän avainsanoiksi, niin silloin tämä mainos näkyisi vaan heillä. Nyt tehdään niin, että otetaan vain hintatarjous. Mä haluan korottaa vaan mun hintatarjousta niille. Eli mun mainokset näkyy edelleen kaikille, jotka hakee niitä avainsanoja, mutta
tai ainakin jos näen siellä. Ja sitten nyt mä vaan korotan mun hintatarjousta sitten niille konvertoituneen. Eli nyt meillä on se valittuna siellä. Ja sitten vaan tallennetaan. Ohitetaan nämä kaksi muuta tosta. No niin. Eli nyt täällä näkyy, me ollaan täällä yleiset välilehdellä edelleen. Ja nyt näkyy, että meillä on tämä kaikki konvertoituneet lista tässä valittuna. Ja vain hintatarjous. Eli tästä näkyy myös, että mikä valinta siellä on. Ja nyt me halutaan muokata vähän hintatarjousta tähän. Eli jos mä jättäisin sen näin, niin tässä ei nyt tapahtuisi yhtään mitään. Nyt kun mä korotan tätä hintatarjousta ja sanotaan, että mä haluan tarjota 50% enemmän näistä käyttäjistä, niin mä asetan sen tuolta ja tallennan. Eli nyt jos mulla on joku klikkihinta, niin mä tarjoan siitä 50% enemmän kuin se klikkihinta näistä käyttäjistä. Eli hyvä. Nyt me ollaan tosiaan tehty valmis RLS-kampanja ja mainosryhmä. Ja tosiaan kiitos kun katsoitte. Toivottavasti tämä kannusti teitä kokeilemaan. Tämä on tosi hyvä tapa käyttää olemassa oleviin kampanjoihin. Te voitte kokeilla tätä ja nähdä, että miten esimerkiksi nämä, tässä mun tapauksessa esimerkiksi kaikki konvertoituneet käyttäjät, klikkaako he useammin teidän mainoksia. Ja tuleeko esimerkiksi uusia konversioita, jos mulla on esimerkiksi sellainen tuote, jota voi myydä useaan otteeseen. Eli ei muuta kuin onnea matkaan näistä kampanjoiden luonnista. Ja kiitos kun katsoitte ja seuratkaa Google Ads Nordic YouTube-kanavaa, niin meillä on siellä paljon näitä ohjevideoita. Kiitos!